On taittamassa kakkospaikalla, eli vesantolaiskuljettaja, mutta vesantolaiskuljettajalla ajaa ja se on jaettu kakkospaikka tässä vaiheessa. Katsotaan tuo tilanne loppuun saakka. Kyllä siellä Vesanon poika sitten pitemmän korren vetää, kun lasketellaan tuonne ylälenkin puolelle. Ja sitten siellä ai kuuluu, eli siellä seuraa rintarinnan. Ja sitten siinä kyllä Siinä Heikkilä kaataa ennen suunsa, kyllä siinä vaan noin käy. Voi, ja sitten se menee vielä uudestaan pystyyn ja menee taas uudestaan nulle. Mikko, hei, 201 tulee sun selkästä takana, toinen auto, pysäytä se siitä. Mikko, pysäytä se auto, mikä tulee kierrostaa sitten ajettavaa edettävää matkaa. Mari-Pekka Ahoselle toinen jenka täynnä, Väistö edelleen kakkosen Häkkinen, kolmantena, neljäntenä Vainio, vitostilassa halussaan Mikael Sundberg. Ne näyttää siltä, että Häkkinen ei ole ihan pystynyt tuon kärkikaksikon vauhtiin vastaavan. Eroa on semmoinen 10 metriä vajaat sellaiset. Sitten ja Saavi kaataa siellä korkeat ilmavat voltit sitten ylälenkille mentäessä. Merkitsee sitä, että Pekka kuljettaja Volvollaan ja Hautalainen Veskusyössä taistelevat, eli Leppänen ottaa kärjen Hautalahti sitten ja kaatuu. Noin! No, tasa 360 astetta. Ja näin sitten Petri Lemström, hämeenlinnalaiskuljettaja Rami Racing Volvollaan on ottanut tuon kärkipaikan. Ammatiltaan hän on ihan kakkospaikalla. Siellä on Korpijoen Ilmosta 32 numerolla ajava haminalaiskuljettaja. Pitää vastaavasti hallussaan tuo Taalainen Luumäkinen kuljettaja ilmeisesti. Tai sitten ei, kun välistä tulee. Ja se on sitten Jari Hänninen ottaa tässä vaiheessa keulapaikan ja hän oli kaatuu. Kato, oikein. Siinä oli yritystä. Viimeiseen saakka kun koitti oikein siis ankea ja vänkeä, se on niin kuin ennen muuta. Hetkinen, nyt on pitkä vuorti, vetoakseli putos kaikki ne töttöröineen 2 katilta siinä. Toivottavasti mies tietää, mitä siellä tapahtui. Vesa Hautalahti, Jussi Torvinen, Jari Muhonen, Tomi Raussi ja Jari Hörmä, huittislaiskuljettaja Turvakaari Volvollaan, joka oli siis ammatiltaan 100-vuotias tai iältään 100-vuotias vetoketjun testaaja. Siinä lienee kyllä aika paljon humoria tuossa, tai sitten ei. Ja mitä siellä, kukas siellä katollaan kelluu? Mutta voit olla. No Harri Lampinen. Ja Lampisella on paha paikka, mutta yrittää sitten tuosta. Ja kaatuu. Kakkosen alta kaatuu siinä. Eli hetkinen. Mikäs numero tuossa? 5-2 Mentula Mikko, koska tuossa sitten kaatuu tuon kalustuksen kanssa. Anna ne rahatkin, hei. Ai, vielä rahat. Harmittava, valitettava. 13 äitienpäivän kisaa muistikuvani mukaan on alkamassa sen toinen kilpailupäivä äitienpäiväosuudella. Ja tämmöistä mä en tosiaan aika muista koskaan. Että kyllä autoja ei Jenkin ei karvan läpää, mutta ei päpä. Avikainen ja Polanen lähtee jälleen erittäin hyvin. 1 ja 2 nousee huomioitaan tuo tilanne ja mitä siinä vähän taistelua käydään. Se Pinkatti vastaan ja Polanen kaataa. Onko päässyt toistamiseen sitten? Se missään nimessä ei ole enää alussa tuota kakkospaikkaa yrittää sitten piirtää tuota ulkokautta, mutta sieltä ei kyllä mennä. Ykkönen, Simonen, ai, rintarinna mennään ja kuinka käy, ai, hyvänen aika, miten ilmavat olivat nuo Simosen voltit. Toivottavasti siellä ei mitään pahempaa päässyt tapahtumaan. Ja nopeasti muuten Simosen Marko sieltä ainakin ulos tulee autosta. Tällä hetkellä näyttää sieltä. Ja sitten pois. Nyt Mikas, ai, Turpeinen ja Simonen tekevät siinä ihan omia piruettejansa ja veikkaisi, että Turpeinen ei pääse pois sieltä, kun on niin pirun